Oispa kirjaa podcast. Moikka moi! Moro! Ja tervetuloa Oispa kirjaa podcastin radioaalloille jälleen. Once again. Täällä Elli puhelee seurassanne. Ja täällä Maija. Ja seurueeseemme kuuluu myös tämmöinen pikkuinen Kiisu, joka saattaa jossain kohtaa päästää ääniä. On jopa todennäköistä, että hän niin tekee. Tänään kirjana Ocean Vuongin Lyhytmaallinen loistomme. Kyllä. Jostain syystä joudun joka kerta tarkistamaan tuon kirjan nimen. Se ei vaan ole syöpynyt mun päähän jostain syystä. Mulla on taas syöpynyt se englanninkielinen titteli jostain syystä. Tämä on hyvä suomennos siis. On Earth Were Briefly Gorgeous tittelistä. Lyhytmaallinen loistomme on aika hyvä niin kuin semmoinen haku. Mutta joo, ei ole mikään helpoin titteli, kuten ei ehkä ollut kirjakaan välttämättä mitenkään helppo. Ei. Ihan jo teemoiltaankin maahanmuuttajataustainen homoseksuaali kasvaa Yhdysvalloissa. Niin, niin tematiikaltaankin on aika raju. Huumeet liittyy. Vietnamin sodan traumat liittyy, PTSD, vähän niin kuin siitä sota-asiasta ja sitten myös niin kuin niin kuin perheväkivaltaa ja kaikkea sekaisin. Mutta siis genre on autofiktio, oli se, mistä me tähän päädyttiin. Joo. Osui arvassa meille sellainen. Jep. Ja tosiaan tässä kyseessä on vietnamilais-amerikkalainen runoilija, kirjailija ja esseisti. Kyllä. Ja tosiaan on autofiktiivinen teos, joten ei nyt tosiaan tiedetä, että ei taida ihan tarkka kuvaus olla, mutta siellä varmasti autofiktio on, on paljon sitten kuitenkin tyyliin asioita sitten siitä omasta historiasta ja menneisyydestä. Niin. Mutta kato vähän eri sanainen arkkuni on historia tänään. Pääsee kirjoihin ja menneisyys on joka tapauksessa. Et silleen ihan hyvä termistä. Joo, aika semmonen semilyhyt 260 vai 50 sivua lukemista, aika iso riviväli ja myös marginaalit oli aika isot, että olisi silleen niin kuin muotonsa puolesta helppo lähteä lukemaan ja lähestymään. Joo. Mutta ja sitten oli kyllä niin kuin, periaatteessa nopealukuista, mutta aika haastavaa tekstiä. Kaunista kuvausta. On. Mutta puolet kirjasta meni multa vähän ohi. Niin. Mä meinasin kysyä, että miten sä pärjäsit tämän kirjan niin just sen semmoisen aspektin kanssa, kun tässä on tosi semmoista runollista. Tämä melkein välillä lipsahtaa niin semmoiseen niin runomittaan ja muotoon. Niin oliko se sulle kuitenkin mielekästä, tai muodostuiko se semmoiseksi mielekkääksi tarinaksi, kun sä et ihan niin jotenkin vaipaa sitä? Joo, tämä alku oli jo vähän hankala. Joo. Täällä oli paikotellen tosi hyviä sellaisia tarkkanäköisiä kuvauksia eri niinku tapahtumista, mutta sitten tuossa oli jossain kohtaa niinku lukuja, jotka oli niinku sivun jälkeen, niinku sivun jälkeen sellaisia niinku 2 rivin kappaleita, jotka ei niinku periaatteessa liittynyt toisiinsa millään tavalla, ja sitten ne oli sellaisia niinku runokuvia, niin kyllähän mä nyt luin ne läpi, mutta en mä niistä mitään enää muista. Mulla kävi vähän sama, että niinku tämmöisenä niinku runofiilinä, niin mullekin oli välillä vähän hankala hypätä. Se oli ehkä se, mun mielestä tämä kirja alkaa aika kauniisti. Tässä aletaan niinku kirjoittaa tämä päähenkilö, kenen nimi on Pikkukoira. Niin, oliko se Pikkukoira suomen suoraan? Joo. Niin hän vähän niinku kirjoittaa kirjettä äidilleen, jota tämä äiti ei koskaan tule lukemaan. Koska on lukutaidoton. Niin, just näin. Ei siksi, että olisi kuollut tai muuta, vaan että ei pysty lukemaan sitä. Ja purkaa tässä kirjan mittaisessa kirjeessä vähän niin kuin heidän koko historiaansa ja kaikkea, mitä hän ei ole niin kuin pystynyt ääneen tälle äidilleen sanomaan syystä tai toisesta. Ja se jotenkin kiehtoo mua premissinä. Toi on semmoinen, mikä varmasti niin kuin jokaisen
lapsen ja vanhemman välillä on paljon sellaista, mitä ei niin kuin vaan saa sanottua. Se kuuluu vähän niin kuin sun kuvioon, mutta varsinkin tällaisessa niin kuin tosi jännitteisessä tilanteessa, jossa on kuitenkin niin kuin maahanmuuttaja, perhe ja hyvin niin kuin vahvat sellaiset jotenkin stigmaat jo valmiiksi ympärillä ja sitten vielä noin niin kuin sukupuolen ja niin kuin seksuaalisen suuntautumisen kysymykset siinä päällä. Niin tässä on tosi mielenkiintoisia kerroksia. Joo, ja silleen myöskin, kun tämä ei ole pelkästään tämän pikkukoiran tarina, vaan tässä hän avaa hyvin pitkälti niin kuin juuri äitinsä, kenelle tätä kirjoittaa, mutta myös isoäitinsä niin kuin historiaa, koska molemmat on tällaisia käytännössä yksinhuoltaja äitejä. Jep. Ja se lähtee siitä, että isoäiti on ollut siellä Vietnamin sodan jaloissa. Siis kirjaimellisesti siinä on se kohtaus, missä hän niinku seisoo siellä tien vieressä ja hänellä on tämä pieni tyttölapsi sylissään, siis vauva. Ja sitten vähän niinku ajautuu tällaiseen niinku sotilas. Ja sieltä justiin sitten niinku, sieltä lähtöisin olevat niinku ylisukupolviset traumat, mitkä sitten tavallaan näkyy sitten tämän pikkukoiran elämässä ja siinä, niin se on iso tarina. On. Ja kerrottu aika sellaisella, mä yritin niinku miettiä, tämä on tavallaan niinku suorapuheista tämä teksti, siis sille, että tässä niinku just vaikka sitä, miten se niinku lapseen kohdistuva väkivalta voi johtua niin monesta asiasta, ja siinä voi olla niin paljon niinku kerroksia ja traumoja, ja sitä, että ei vaan osaa niinku sitä jotakin osuutta siinä toisen ihmisen ja lapsensa rakastamisessa tai kasvattamisessa tai muussa tällaisessa, mikä sitten purkautuu tollasena. Mutta sitten on silleen pikkasen niinku etäällä pysyvä kuitenkin. Tai silleen, siinä on jännä semmoinen niinku vuoropuhelu, sellaisen tosi intiimin, syvälle katsovan kerronnan ja sitten sellaisen välillä jopa semmoisen kylmän semmoisen, että näin niinku asiat on. Jep. Ja sitten ollaan välillä niissä päiväuni, huume, huuru, runo, abstrakteissa kohtauksissa, mitkä sitten taas niin kun, ne oli mulle kyllä tosi vaikeita. Joo. Musta tuntuu, että sit kun oli niinku semmoista selkeätä kivaa kerrontaa, niin mä tykkäsin siitä tosi paljon. Esimerkiksi tämä pikkukoira kertoo siitä, kun hän menee kesätöihin tupakkafarmille. Ai vitsi. Niin se oli niinku, se tavallaan se, kun hän aloittaa siellä, niin se kertomus, miten hän niinku pyöräilee tunnin sinne kaupungin ulkopuolelle tekemään sitä hommaa, ja se kuvailee niitä niinku työkavereita, jotka keittää siellä kahvia ja paistaa munia aamupalaksi, ja sitten mitenkä siellä ollaan eri niinku porukoihin sitten siinä niinku työvaiheessa niinku eri tiimeihin jakauduttu, ja miten ne tekee siellä, ja se oli niinku aivan todella niinku herkullista kuvaavaa. Mä niinku itse pystyin olemaan täällä tupakkapellolla just heidän kanssaan. Joo. Ja sen oikein niinku just haisto ja maisto ja kaikkea sen kerronnan. Ja se oli varmasti tälle hahmollekin pikkukoiralle aika semmoinen formatiivinen kokemus hänen perheensä ulkopuolella. Ehkä ensimmäisiä, milloin hän on oikeasti pystynyt olemaan niinku sen perheyksikkönsä ulkopuolella silleen kunnolla omana itsenään. Joo. Ja sitten niinku vastaavaa vahvaa niinku kuvausta ja kerrontaa on sitten niinku myöhemminkin sellaisina niinku palasina, mutta ehkä yhtä laajasti. Toi on ehkä niinku ainut semmoinen vähän laajempi, selkeä, kronologinen niinku kohta tuossa kirjassa. Et sen jälkeen sieltä tulee kyllä paljon tollasia, mutta sitten sinne väliin heitetään niitä kierrepalloja, ja tässä niinku tosi paljon niinku niinku aikajanat hyppii, ja on silleen, niinku, että tässä samalla aukeamalla mä saatan olla 3 eri aikatasossa, ja sitten taas palata siihen, missä mä oon ollut alun perin, ja sitten hyvin semmoinen niin kuin tajunnan virran tavallaan pirstaloitunut jotenkin se koko paikoin. Että tavallaan sen sijaan, että se olisi muistuttanut kirjettä, niin se oli jopa vähän semmoinen niin kuin aamusivuhenkinen niin kuin joiltain osin, missä just silleen niin kuin on pieniä kappaleita peräjälkeen, mitkä kaikki tavallaan käsittelee eri asioita, mutta sitten on kuitenkin sitä samaa kokonaisuutta. Kyllä. Niin se kyllä lukijaa haastoi, jos tässä nyt niinku olisin tätä, niinku, tai no mä en ole kauhean semmoinen analyyttinen lukija, että mä niinku nyt purkaisin tässä, että mitä tällä nyt viitataan ja muuta. Ja mä oon sen sanonut aikaisemminkin, että mä oon aika niinku siinä mielessä yksinkertainen lukija. Taisin ihan vastikään sanoa sen, että mä haluan viihtyä, en tulkita. Joo. Ja tää olisi ollut sellainen teos, jota olisi pitänyt kyllä varmaan melkein kynä ja paperin kanssa vähän purkaa, jotta tästä olisi saanut sen kaiken irti. Tai niin kuin,
täällä jossain missä tämä on palkittu ja kiitelty kirja ja kaikkea muuta. Ja no sinänsä niinku ymmärrän kyllä, mutta tämmöisenä niinku helpon viihteen ystävänä, niin ei ehkä mennyt mun kärkikymmenikköön, eikä top 100:aankaan. Niin. Tää on veikeä siinä mielessä, että kun mä niinku siis tykkään just sellaisista niinku lukuromaaneista, mitkä just vähän haastaa. Tai niinku tää paperilla olisi ihan niinku mun genre, ja mä oon sen takia ehkä niinku, mulla on englanniksi tää itse hyllyssä, ja nyt niinku suomeksi luettuna, niin löydän tästä sen tietynlaisen taiteellisuuden, mistä mä tykkään. Ja tämän kirjailijan ääni on tosi selkeä ja semmoinen niinku omaleimainen. Hän ei yritä niinku mun mielestä olla kukaan muu. Että hyvin siihen niinku, ehkä sieltä runouden olin ymmärtävinä, niin että tämän kirjailijan niinku ekat teokset on ollut runoteoksia ja ne on kertonut vähän tästä samasta aiheesta. Niin siellä on ehkä luotu sellainen hyvä pohja, mihin tämä kirja on sitten rakennettu niinku päälle. Niin, mutta silti tämä jäi vähän just ehkä sellaiseksi jotenkin etäiseksi kuitenkin, mitä mä olin olettanut, että tämä olisi. Mä en esimerkiksi kauheasti itkenyt tai mitenkään tunteillut tämän kirjan ääressä, mikä oli mulle vähän niin kuin jopa hassua silleen, että mä olin silleen, okei, että tässä on kuitenkin surua, tässä on tosi raskaita. Esimerkiksi se, kun se hänen mummonsa kuolee, oliko se Lan nimeltään, niin se on tosi raasti jotenkin kuvattu, tai silleen realistisesti ja hienosti se kuoleman lähestyminen, sen tiedostaminen, sen mummon tyttäret siinä ympärillä, eli tämän pikkukoiran äiti ja hänen sisko, ja koko se niinku miljöö. Se oli taas tosi semmoista kirkasta, hienoa kuvailua. Jep, se oli. Ja myös koska se mummo, se Lan niinku hahmona, on yksi niistä mun suosikeista tästä kirjasta, koska hän jotenkin kannattelee sitä koko perheyksikköä, vaikka hänkään ei varmastikaan ole tehnyt oikein moniakaan asioita elämässä. Tai silleen, kuka nyt ikinä tekeekään. Mutta just sitten taas häneltä on ehkä siirtynyt sellaista taakkaa omalle tyttärelleen, omille tyttärilleen, mitä hän ei ole tietenkään tarkoituksella siirtänyt, mutta mistä hän ei itse myöskään kärsi. Siis silleen samalla tavalla kuin nämä hänen lapset. Jep. Ja niissä lapsissa sitten todentuu tosi paljon sellaista, mitä siinä pinnalla niin kuplii. Niin se on jotenkin. Mä olisin olettanut, että mä olisin ollut aivan niin kuin paskana tätä lukiessa, mutta tämä jotenkin just se semmoinen tietty etäisyys, mikä mulla ehkä vähän jäi, niin mä en tiedä, voiko se olla, että se tulee sit siitä, että ei ihan niin kuin ymmärrä sitä semmoista toiseuden kokemusta niin kuin itse henkilökohtaisella tasolla. Vaikka sen pystyy näkemään ja tuntee silleen, että on tekstin kautta, niin siihen ei ehkä ihan synny sellaista tunnesidettä. Joo, ehkä se on just, kun toi on tavallaan toi asetelma ja ympäristö tosi kaukana siitä, mitä niinku itse on. Joo, niinpä. Niin se ehkä hankaloittaa vielä tähän niinku kuolinkohtaukseen. Siis mä luin tätä, mä siis söin samalla, kun luin tätä. Ja sitten kun siinä puhutaan siitä, että varpaat rupeaa muuttuu purppuran väriseksi ja se kuvailu, niin siis en meidästi tulla palakurkkuun, mutta ei silleen niinku liikutuksesta, niin vaan se oli jotenkin niin niinku graafinen sitten kuitenkin. Että piti vähän niinku miettiä, että pystynkö mä nyt tässä syömään, syömään samaan aikaisesti, kun mä luen tätä. Mutta pystyin. Mutta se oli kyllä silleen, se jäi niinku visuaalisesti tosi hyvin mieleen itsellekin. Totta. Kun se sitten tavallaan lähti siitä se, että varpaat rupesi muuttumaan purppuran värisiksi ja sitten aidan takana oli purppuran värisiä kukkia, mitä se mummo oli pyytänyt niin kun oi, se oli kyllä kaunis, käymään keräämässä sieltä ja muuta, että se tavallaan niin kuin, että selvästikin musta tuntuu, että vaikka tämä päähenkilö kirjoitti tätä kirjaa sille äidilleen, niin musta tuntuu, että hän oli kuitenkin läheisempi sen isoäitinsä kanssa. No tää justiin, heillä oli paljon lämpimämmät, semmoiset ymmärtävämmät välit jotenkin, tai silleen, että he antoi toistensa olla niinku, silleen, tai ei tarvinnut pelätä just vaikka sitä väkivaltaa tai mitään tämmöisiä asioita. Jep. Mut sitten toisaalta se äiti oli se, joka teki niskalimassa töitä, että he niinku sai sen elantonsa ja sitten niinku muuten piti sen niinku perheen leivässä niin sanotusti. Todellakin, joo. Mutta kyllä. sitten taas hänelläkin oli se, että hän ei esimerkiksi sitä niinku, englannin kieltä niinku oppinut, niin sitten se taas jäi se taakka sitten tänne niinku pojalle, joka niinku pienestä asti joutui tavallaan hoitamaan äitinsä ja isoäitinsä bisneksiä ja hoitamaan niinku sen niinku puhepuolen
Ja koko sen ympäröivän maailma vähän niin kuin tulkita heille ja olla siinä niin kuin kantamassa sitä koko hommaa. Niin jotenkin onhan se aika sydäntä särkevä. Ja taas semmoinen, mitä ei itse edes pysty kuvittelemaan, että pitäisi niin kuin omien vanhempien puolesta elää tai niin kuin olla siinä maailmassa. Ja sekin nousee, niin kuin, tää on jännä, tässä kun miettii tätä kirjaa, niin sieltä nousee semmosia, just vaikka se, kun ne meni sinne jonnekin lihatiskille ja ne pyyti sitä härään häntää vai mitä ne pyyti. Ja sitten ne ei niinku kukaan oikein osannut sanottaa sitä, ja sitten ne alkoi niinku matkia härkää ja olla silleen häntä ja näin, ja sitten neille vaan nauretaan, ja kukaan ei oikein ymmärrä, ja vaikka he pystyy vähän niinku ottaa sen silleen, no, onpas tää nyt perseestä, no voi, onpa turhauttavaa, niin silti se menee aika syvälle siihen kokemukseen siitä, että mä en ole oikeanlainen, mä en pysty olemaan täällä niinku kunnolla. Ja se, että tavallaan kun he yrittää näin kovasti ilmaista tätä asiaa, ja ne, kenelle se niinku yrittää sitä ilmaista, niin ei tee elettäkään ymmärtääkseen. Ei edes niinku yritä. Vähän asiakaspalveluappia voisin heille vähän antaa. Mutta joo, tää on aika semmoinen tosiaankin paljon asioita, ja me ei olla edes niinku puhuttu vielä siitä niinku tavallaan yhdestä isosta asiasta, mikä tässä on, eli sitten tässä kerrotaan hänen niinku ensimmäisestä, niinku, no, en mä tiedä, oliko se nyt parisuhde? No, jopa ehkä ensirakkaus ainakin tietyllä tavalla, joka sekin oli aika kerroksinen. Eikö se ollut siellä tupakkafarmilla just se, tämä Trevor? Se oli jonkun työjohtajan lapsen lapsi. Niin oli, joo. Vähän semmoinen huithapeli-oloinen jätkä, ehkä alusta asti sellainen. Pari vuotta vanhempi amerikkalaisteini. Just näin, joo. Aika huoleton, helpohkoa elämää. Toki isäsuhde oli hankala, isä oli alkoholisti ja muuta, mutta... Asuvat semmoisessa traileriasunnossa. Mutta sillä tavalla niin kuin tähän pikkukoiraan verrattuna niin on kuitenkin... On niin kuin... Saanut monia asioita kuitenkin annettuna. Just näin, ja on selkeästi niin kuin amerikkalainen. Kyllä, justiinkin. Ja heillä kehittyy tällainen semmoinen vitsaileva, kyräilevä vähän niin kuin ystävyys. Ja sitten vähän salakavalastikin ehkä sellainen seksuaalinen sävy tulee siihen myös mukaan. Just näin. Mä en oikein muista, että kumpi sen aloitteen vähän niin kuin teki siinä, vai ajautuksen vähän siihen? No se oli mun mielestä tosi niin kuin kauniisti kuvattu se niin kuin, ensikohtaaminen, että tavallaan tämä pikkukoira oli niinku tavallaan havainnut, että siellä on niinku joku uusi tyyppi, mutta se oli keskitty siihen työhönsä niin kovasti, mutta sitten yhtäkkiä hän niinku saa sellaisen tunteen, vahvan tunteen toisesta ihmisestä siinä vieressä. Ja sitten se tavallaan niinku jotenkin siinä ne kemiat jo niinku kohtaa. Niin. Ja sitten olisiko se ollut, että sitten se oli se Trevor siellä myöskin sit siellä tupakkafarmilla jotain hommia hoitelemassa. Ja sitten tavallaan ne jääkin sinne työpäivän jälkeen juttelee ja puuhailemaan kaikenlaista. Jep. Ja tässä niin kuin suhteessa tai tässä rakkaudessa oli aika sellaisia taas niin kuin vähän erikoisiakin sävyjä. Sitten just sitä, että se Trevor vähän niin kuin työntää sitä homouttaan tai sitä niin kuin vähän vähättelee sitä, että tämä nyt on vaan tällaista, niin kuin, että me vaan, tai näkee sen ehkä sen nautinnon kautta enemmän kuin minkään muun. Mutta kuitenkin välittäen samalla tosi paljon pikkukoirasta, ja sitten pikkukoiralla on myös niinku semmoinen ehkä tietynlainen realismi siihen, että tämä ei varmaan tuo olemaan mun loppuelämän niinku rakkaus, mutta sitten jotenkin haluaa olla sen ihmisen lähellä ja sen kanssa ja tehdä niinku ja tavallaan niinku on omalla tavallaan vähän niinku riippuvainen siitä toisesta ihmisestä. Niinpä. Ja se ei ole ainut riippuvuus, mikä tässä tulee kuvioihin. Että sitten lähtee ehkä vähän vaarallisille urille se koko Trevorin meininki varsinkin, ja sitten hän vetää ehkä pikkukoiraakin vähän sellaisiin synkempiin vesiin sitten näiden. Joo, mä luulen, että pikkukoiran kohdalla ne jää vähän sellaisiksi huumekokeiluiksi, mutta Trevor sitten tulee täysin riippuvaiseksi ja lopulta sitten menehtyy myös. Oliko se oksi-juttu? No sitä tässä, selitettiinkö sitä? Siinä oli se tavallaan se tämän Trevorin, niin. Oli se myös se siis Trevorin riippuvuus, tai ainakin annettiin ymmärtää, että hän oliko edellisenä vuonna ennen kuin he kohtasi, niin ollut motocross-onnettomuudessa ja sitten saanut siihen niin kipulääkkeet ja sitten kuukauden
kipulääkekuurin jälkeen ollut kuitenkin sitten jo ihan riippuvainen, koska nehän oli sitten ihan huumeita. Niin, koska siinähän eikö se kuvailtu silleen, että tavallaan Oxycontin lääkkeenä oli luotu siihen pahimpaan mahdollisen syövästä johtuvaan kipuun, mutta sitten sitä Big Pharma alkoi niinku myydä myös sit kaikkeen muuhun kipuun, koska se on hyvin semmoinen niinku addiktoiva. Ja tietenkin jossain, missä on addiktiota, niin on myös lääkefirmalle rahaa aika vitusti. Kyllä. niin jotenkin sekin semmoinen jotenkin musertava sävy tuohon, että siinä missä Trevorilla oli aika paljon etuoikeuksia verrattuna vaikka pikkukoiraan, niin hänkään ei ole immuuni silleen, että niin kuin pää pettää ja kroppa pettää ja sen seurauksena sitten vajuu tällaiseen riippuvuuden suohon. Jep. Mutta tämäkin oli tämä heidän suhde, niin siitä oli niinku sellaisia kirkkaita välähdyksiä tässä kirjassa. Joo, mun mielestä tolleen mä olisin kanssa kuvailla. Muutamia, mutta sitten tavallaan niinku se selvästi niinku se heidän henkinen yhteys jäi ehkä vähän niinku vajavaiseksi tuossa. Aika paljon heidän niinku fyysisestä kemiasta siinä niinku puhuttiin ja siitä, että ne nyt tekee jotain hullutuksia niin, ja ajelee päin puita ja niinpä. muuta tämmöistä niinku villiä. Mutta lopulta sitten tavallaan niinku heidän sitä semmoista niinku jutteluaan tai mitään niinku tämmöistä henkistä yhteyttä. Niinku sielujen yhteyttä, niin. Että vaikka se, mä en tiedä, oliko se sitten se kohta, kun he nyt ensimmäisen kerran kohtasi, että oliko se sitten kuitenkin tällainen niin kuin mielten kemia, vai oliko se kuitenkin vain fyysinen vetovoima, mikä siinä niin kuin tuntui. Totta, niinpä. Et lihan ilojahan he harrasti aika niin kuin monilla eri tavoilla, ja se oli aika väkevä se niin kuin heidän viimeinen, mitä mun mielestä muistellaan jo siinä vaiheessa, kun Trevor siis menehtyy tosiaan tähän addiktionsa, niin eikö se vähän niin kuin palannut, se oli jotenkin siihen nivottu siihen kuolemaan, se vielä niin kuin se tavallaan heidän viimeinen tämmöinen seksuaalinen tai niin kuin seksikohtaaminen, jossa sitten oli aika niin kuin päästiin jo ihan niin kuin siihen, tai en mä tiedä, oliko se sitten eka kerta yli. Joo, sitähän se kuvasi, että se oli niin kuin tavallaan heidän se ensimmäinen oikea niin, että he oli vähän niin kuin silleen, kun on kontaktissa. Niin, tavallaan käsipeliä on ollut aikaisemmin, mutta eri sitten tavallaan niin kuin sitten tavallaan ensimmäinen oikea eka kerta. Niin, joo, niin, mutta että se. Ja se siinä niin kuin tavallaan kuvataan kaikki siihen liittyvät niin kuin, kun on täysin uusi tilanne ja käytännössä opit on jostain pornoleffoista. Just, joo. Niin sit kun se todellisuus ei niin kuin vastaakaan sitä, mikä se mielikuva siitä on niin kuin miesten välisestä seksistä, niin se on siinä myös aika niin kuin sillain, siinä mielessä myös kauniisti, mutta aika myöskin sillain niin kuin brutaalisti esitetty. Ja se, että tavallaan ne epävarmuuden tunteet ja miten se niin kuin toinen ottaakin sen sitten niin hellästi vastaan. Niin, se oli kans niinku just alkaa niin, sammakko kurkkuu. Siis jotenkin se nimenomaan se, että siinä on just kaikkea kipua ja semmoista tätä kaikkea ja sitten sellaista, että sit kun se ei meekään ihan just niin kuin ehkä oli ajatellut tai toivonut tai halunnut, niin sit se häpeää siitä, että no niin, nyt tää meni kaikki niin kuin vittu pöntöstä alas. Sitten toinen tuleekin siihen silleen, että ei mitään kuule. Se on ihan fine, ei mitään, ei haittaa. Niin siinä oli jotain kanssa tosi herkkää. Se oli jopa ehkä herkempää kuin se itse akti tai mikä siihen niin kuin johtava. Niin ja se tavallaan olikin ehkä niin kuin ton kirjan kohdan se pointtikin. Se tavallaan niin kuin, että se yllätti tämän pikkukoirankin, että vaikka he oli tässä kohtaa tunteneet jo ainakin vuoden. Niinpä. Niin tavallaan niin kuin se yllätti se niin kuin reaktio, että kun hän oli pitänyt sitä Trevoria aika semmoisena kovana ja tavallaan myöskin sellaisena, joka ei just myönnä olevansa homo, vaan vähän niin kuin just pelkää klassisesti, että hänet leimataan jotenkin naismaiseksi tai jotain muuta. Ja odottaa kasvavansa ulos siitä, että on vaan tällaisia niin kuin nuoruuden kokeiluja. Jep. Niin sitten se reaktio onkin hyvin päinvastainen siinä kohtaa, kun kaikki ei menekään niin kuin on ehkä kuvitellut, niin se oli kyllä niin kuin sillä tavalla. Se oli ehkä niitä harvoja kohtia, missä se heidän henkinen yhteytensä niin kuin näyttäytyi tässä. Jep. Koska tästä selvästi siis Trevor on tärkeä
henkilö pikkukoiralle, ja tässä sitten loppua kohti, kun hän on lähtenyt yliopistoon, ja sitten hän saa uutiset, että Trevor on menehtynyt, ja palaa sitten sinne Hartfordiin. Oikeastaan juoksujalkaa melkein, sillä on semmoinen pakottava tarve mennä sinne. Jep. Ja sitten siinä tulee vähän semmoinen memory lane sitten siinä. Ja sitten oliko siinä puoli vuotta myöhemmin, niin sitten oli tämä isoäidin kuolema. Joo. Niin siinä niinku on tavallaan nämä sitten niinku nivoutuu vähän niinku siihen kirjan loppuun, tämmöinen niinku menetysten suma. Just näin. Mutta mikä silleen, mä monesti aina harmittelen sitä, että miksi niinku homosuhteet ei voi päättyä onnellisesti, mutta jotenkin tämä ei ollut semmoinen niinku mässäilevä kuitenkaan sillä kuolemalla. Siis silleen, että just kun tässä, koska elämähän kuuluu se niinku suru ja kuolema ja kaikki tällainen, niin tässä oli jotenkin hienosti löydetty sellainen polku kertoa toi tarina niin, että se ei mene semmoiseksi kärsimyspornoksi tai semmoiseksi, tiedätkö, kun joskus on semmoisia kirjoja, missä vaan silleen, että no pitikö tämä nyt niinku vielä tämän yhden hahmon käyvä tämäkin asia ja tämäkin asia, ja koko ajan vaan tapahtuu ihan kauheita asioita, ja sitten alkaa tuntua, että se itseisarvo on se, että siellä niin kuin koko ajan on hirveetä, niin, tai ei kuitenkaan ollut sellainen, vaan mun mielestä pikkukoiralla on hahmona niin kuin merkittävä kyky jotenkin olla jäämättä niihin, oli se mitä vaan, että hänellä on jotenkin kyky uusiutua ja seistä niin kuin omana ittenään. Joo, hänellä on ehkä vähän semmoinen, tai niin kuin mulla ainakin tulee tuosta kirjasta sellainen fiilis, että hän vähän niin kuin on silleen niin kuin etäällä niistä asioista kuitenkin. Niin, siis se. Että se tavallaan niin kuin pystyy ottamaan sen askeleen taaksepäin, että hän ei niin kuin ehkä osaa heittäytyä, kun hänellä on tietysti se traumataakka siellä taustalla ja muuta tavallaan ei ole sellaista varmuutta ollut missään kohtaa mistään, niin ehkä hän sitten on vähän niin kuin varuillaan koko ajan. Ja ehkä tässä suhteessa siihen Trevoriinkin, niin hän ei ehkä kuitenkaan ihan 100% pysty heittäytymään siihen. Ja tuntee niitä kaikkia tunteita. Ja jotenkin just se, että no toki niin tämä on tämmöinen niin kuin, siinä mielessä myös vähän klassinen niin kuin ensirakkaustarina, että sitten tavallaan siinä ollaan jo muutama vuosi heilasteltu ja sitten toinen lähteekin opiskelemaan muualle ja sitten tavallaan niin kuin luonnostaan erkaannutaan tässä kohtaa ja se niin kuin on ehkä se pikkukoirakin tavallaan päässyt jo siitä yli, mutta toki sitten kun kuolinuutinen tulee, niin sitten lähtee osuu ja kovaa. Niin, lähtee ja palaa niihin tunnelmiin, mitä on sitten yhdessä aikaa siellä viettäneet. Mutta sekin, että pikkukoira oikeasti pääsee opiskelemaan ja se on tosi niinku semmoinen, se on ehkä aika iso juttu niinku hänen perhetaustallaan. Mutta se jää, tai sille, että niinku, hän ei myöskään ylikorosta sitä. Tai silleen, että mä oon nyt niin siistiä ja hieno, kun mä pääsin opiskelemaan. Jep. Ja hänhän oli myös tämmöinen taiteilijasielu, että kirjallisuuttahan hän sitten lähtee opiskelemaan. Ja, kyllä. Ja luulen, että tässä on vähän ainakin sitä autofiktio-vipaa tässä. Joo, totta, niinpä. Ja löytää ehkä sellaisen niin kuin, tavan asettua vielä, niin kuin, tai siitä kirjoittamisesta sellaisen keinon asettua itsensä puolelle ja myös itsensä ulkopuolelle, että pystyy ymmärtämään asioita. Musta oli hauska, että myös Tiger Woodsin perhehistoria saatiin tässä kirjassa. Se oli sellainen, se ei ehkä ollut tarkoitettu komedia-jutuksi, mutta se jotenkin jännästi nivoutui siihen kaikkeen. Siinä oli myös tästä niin kuin etnisyydestä. Jep. Eikö ollutkin, että vähän niin kuin, että Tiger Woodsia ei ehkä mielletä. Niin kuin, mistä se oli? Eikö se ollut jostain sieltä niin kuin Aasiasta? Oli mä käynyt, muista oliko Thai vai mikä siinä sitten oli. Niin. Oli niinku se äiti. Niin, että se on häivitetty. Se isä oli joku tämmönen niinku jenkeistä tällainen sotilasjäpä. Joo, just. Vähän niinku samanlainen kehyskertomus kuin tällä niinku pikkukoiran perheellä. Niin, ja vähän niinku vertautuu sitten siihen. Oliko pikkukoiran äidin nimi Ruusu? Eikö se ollut vähän niinku ainakin implied, että sen tyyppinen? Joo. Joo. Ja se kyllä sanotaan tuossa ihan lopussa. Se oli joku Juan tai joku tällainen se. Niin, että se oli niinku tarkoitti. Joo, sitä tavallaan nimeä ei sanottu kuin se yksi kerta tässä ihan lopussa. Se oli se, kun he oli käynyt viemässä ne tuhkat sinne, isoäidin tuhkat sinne Saigoniin ja sitten ne on siellä hotellissa. Niin se sitten siinä kerran mainitaan, mutta se alkohola, sen mä muistan. Mutta tarkoittaa
sitten vietnamiksi ruusua. No, oli mikä oli. Niin. Mutta myöskään pikkukoiran niin kuin oikeaa nimeä ei sanota kertaakaan tässä kirjassa. Sen takia puhutaan pikkukoirasta tässä mekin koko ajan, koska mua jotenkin huvittaa, että on hahmo, jonka nimi on pikkukoira. Niin ja sitäkin vähän niin kuin kommentoitu silleen, että eikö se ollut sen isoäidin antama just vähän niin kuin nimitys, että onks, tai pikkukoira ehkä pohtii, että onko siinä jotain tällaista, että eikö hän ole niin kuin tarpeeksi ihminen, että hän voisi kutsua niin kuin ihmiseksi, mutta kuitenkin, että se on semmoinen hellittelynimi niin kuin pohjimmiltaan, että siinäkin on tommoinen hassu taas niin kuin kaksin taistelu kahden asian välillä, että rakas nimi voi olla myös semmoinen, mikä vähän piikittelee sun koko olemassaoloa. Mutta se oli mun mielestä hienosti kerrottu, että se on pikkukoira sen takia, että kun sille lapselle annetaan nimi, joka on vähän tommonen vähättelevä ja tämmönen, niin sit se suojaa niin kuin pahoilta hengiltä, kun se on niin kuin sieltä kun kutsutaan lapsia vaikka syömään. Niin hei perse, tulepa syömään. Niin ei ne pahat henget tartu tyyppiin, joka on semmoinen jos sua kutsutaan rimpulajalaksi, niin sä et ole tarpeeksi houkutteleva niille pahoille hengille vietäväksi. Se oli mun mielestä jotenkin hauskasti tuolla kerrottu, että vaikka se on vähän tommonen ihana nurinkurista. Että senkin rääpäle, niin sit se on kuitenkin semmoinen, niin että sillä halutaan suojata sitä niin, lasta. Se on veikeä jotenkin. Ja taas tommonen tematiikka, ihan hirveästi ei niinku mitään uskontoa tai tämmöistä käydä tuossa kirjassa tai tartuta siihen aiheena, vaikka selvästi se on niinku olemassa tässä koko kehyksessä heidän ympärillään. Mutta se on jotenkin ehkä jopa aika virkistäväkin valinta, että sitä ei ole otettu niinku semmoiseen fokukseen tässä, koska siis varmasti niinku Vietnamissa on siihen asiaan kerroksia ja Amerikassa vielä enemmän, mutta se jotenkin on tuollaisissa niinku vähän taustalla olevissa pienemmissä yksityiskohdissa semmoiset asiat ja sitten, koska sekin, että kaikissa kertomuksissa tai ei kaikissa, mutta siis se on hirveän jotenkin käytetty aihe, niin musta ihana, että sitä ei ole valittu tähän semmoiseksi linssiksi kuitenkaan. Joo. Yksi, mikä mulla jäi niin jotenkin tästä niin kielellisesti mieleen, mitä jäin pohtimaan, mihin en niin ihan vastausta tässä vielä ole pystynyt ja kyennyt saamaan, on se, että tässä tiputellaan erilaisia eläimiä pitkin tätä kirjaa. Se on niinku tyyli ihan ekoilta sivuilta asti, siinä puhutaan hirvistä. Hirvi on semmoinen, mikä toistuu tuossa tosi usein. Totta. Mä en tiedä, huomasit sitä, kun se oli alussa oli just joku, jossain huoltoaseman vessaovella on joku täytetty hirvenpää. Joku, niin, mä en muista, oliko se toi äiti, joka sanoo, vai mummo, joka sanoo, että mitä ihmettä, että miksi nämä täyttää täällä eläimiä. Ja sitten toi hirvi toistuu tosi usein. Lopussa on niitä vesipuhveleita, mitkä hyppää niinku alas kielekkeeltä. Monarkkiperhosista puhutaan tosi useassa kohdassa. Niin ja toki sitten kun päähahmo on pikkukoira, niin sitten myös koira on niin kuin tavallaan siellä täällä mukana. Mutta nämä on tällaisia, mihin mä en niin kuin ainakaan vielä keksinyt, että mitä nämä niin kuin, ne perhoset oli. Niin. Sitä oli mun mielestä avattu tuossa jo itsessäänkin, että kun nämä perhoset niin kuin muuttaa talvea pakoon ja niillä on näitä massamuuttoja ja muuta, että se tavallaan tietysti perhoset on vähän tällaisen uuden alun ja niinku tällaisen toivon symboleita varmasti. Mutta niinku tälle hirvelle mä en saanut niinku mitään selitystä. Ja mä oon ihan varma, että sillä on pakosti joku juttu, koska kirjailija on kuitenkin runoilija ja varmasti kaikki kielikuvat ja metaforat on kaikki niinku hanskassa. Mitä hirviä ei vaivaamaan. Mä jotenkin ihan kauheasti mä kiinnitin tähän huomiota, kun tyyliin 2 ekassa luvussa molemmissa mainitaan jo hirvi. Niin monta mä en edes ja se tulee useamman kerran tuolla. Ja mä en niinku millähän tiedä, mitä se mulla ei ole niinku mitään hajua, että mitä se voisi symboloida. Että nuo vesipuhvelit tulee tuossa kirjan lopussa, sitten se itse asiassa lähtee siitä, että se on just se äiti, joka kysyy, että miksi tuossa luonto-ohjelmassa, miksi nuo puhvelit juoksee alas tuosta kielekkeeltä. Eikö kukaan sano silleen, että hei stop, että yksi tippu, niin ei mennä perässä. Niin, yksikään niistä ei tajua mukavasti sitä. Ja sitä tavallaan niin kuin pohditaan tuossa kirjassa sitten käytännössä siitä eteenpäin muutamaankin otteeseen ihan viimeisille sivuille asti. Niin, että mikä on luonto. Miksi vesipuhvelit juoksee porukalla alas kielekkeeltä. Niin. Eihän ne tiedä muuta. Mutta se, että onko tämä sitten vaan joku niinkin selkeä, että onko joukossa tyhmyys tiivistyy tyyppinen juttu, että et miksi me toistetaan samoja virheitä, vaikka me nähdään, että nämä syöksyy suoraan rotkoon. Niin, ja eikö siinä ollut just semmoinen, että se on niinku heidän koodiin kirjoitettu niin sanotusti, että heillä ei ole niinku muuta, että ne näkee sen kielekkeen, niin sinne on mentävä. Ja miten meihinkin ihmisiinkin rakentuu sellaisia kerroksia, mistä on hirveän vaikea päästä irti jotenkin. Mutta toi hirvi on kyllä
Jep. Mä mietin, että voiko se olla joku semmoinen niin kuin isähahmoon liittyvä symboli. Totta, kun hänellä ei oikein ole. Niin, että kun tavallaan siinä aluksi, jos siellä on pelottava hirvi jossain ovella, niin siitä ei uskalleta mennä ohi, koska se on niin kuin uhkaava, tämmöinen vähän tuntematon. Mutta hirvi on kuitenkin voimakas ja niin kuin sillä viisas tavalla niin kuin sellainen silleen, niin kuin hahmo. Ja tässä ei oikein ole, että ainut, joka tässä vähän niin kuin isähahmon virkaa niin kuin toimittaa. Niin on sitten tämä tämmöinen niinku, vähän niin kuin Otto isoisä, joka on siis tällainen Paul, joka on ollut naimisissa tämän Lanin, eli pikkukoiran isoäidin kanssa. Ja lopussa sitten selviää, että tavallaan kun hän joutuu hänen Paulin äiti on feikannut olevansa sairas, jotta se poika tulisi takaisin Yhdysvaltoihin. Sieltä Vietnamista, niin. Ja siinä tavallaan heidät on niinku erotettu toisistaan. Ja tavallaan käytännössä molemmat varmaan luulee, että toinen osapuoli on kuollut. Niin kuin Paulin perhe oli tehnyt aika paljon tekoja estääkseen yhteydenotot tältä Lanilta. Ja rikkonut sen koko homman. Just näin. Ja Paul ei ole niinku biologisesti pikkukoiran iso isä, vaan tämä niin kuin pikkukoiran äiti on saanut alkunsa jo ennen. Niin, tai se oli tavallaan se pikkukoiran äiti on ollut raskaana, kun he on mennyt yksin tai edes tavanneet. Niin. Mutta sitten tavallaan tässä myöhemmin selviää se, että sitten tavallaan tämä Paul on löytynyt sieltä Yhdysvalloista ja sitten kuitenkin pystynyt luomaan pikkukoiraan semmoista suhdetta. Ja tässä mun mielestä kauniisti sitä suhdetta kuvaillaan, että se on ollut kyllä semmoinen harva, turvallinen niin kuin, mieshahmo nimenomaan. Ja ehkä se on jotain siihen liittyvää. Niin, just mulle tuli ehkä semmoinen niin kuin amerikkalaisuus kanssa nyt niin kuin, kun purkaa noita niin kuin erilaisia viestejä, että voiko se olla joku sen tyyppinen kanssa, että siihen niin kuin monarkkiperhoset versus hirvet tyyppinen ja, niin kuin siihen mä vielä myös perustan tämän, että tässä on niin kuin pakko jotain symboliikkaa olla, koska mun mielestä tässä siis ihan lopussa niin kuin luetellaan tyyliin kaikki eläimet, mitkä tässä on niin kuin sanottu. Ne on niin kuin aivan putkeen tänne laitettu. Viimeinen aukeama, niin tässä puhutaan näistä apinat, hirvet, lehmät, koirat, perhoset, puhvelit. Joo. Mitä olisimmekaan valmiit antamaan, jos eläinten tuhotut elämät voisivat kertoa inhimillisen tariman. Vaikka meidän oma elämämme on sekin eläinten tarina. Ja tässä niin kuin luetellaan sitten tavallaan vähän niin kuin jotenkin avataan, tai niin kuin jokaista näitä eläintä niin kuin vielä niin kuin puhutaan tässä lopussa. Mulle tuli se apina-juttu nyt mieleen, kun ne amerikkalaiset ja muutkin, ilmeisesti venäläissotilaatkin söi niitä apinoita siis. Se oli aika kauhea kanssa. Elävän apinan niin, että niin kauan kun mitä enemmän ne taisteli vastaan ne apinat, niin sitä parempi se oli sille syöjälle, että se saa siitä niin kuin sitä voimaa ja virtaa. Ja sitten se, kun siinä kuvattiin jossain vaiheessa, se oli myös tuossa lopussa, että ne söi ne aivot niin pitkälle, kun se lakkasi liikkuvasta se apina. Tämä on ihan hirveä. Hirveä mielikuva. Joo, ja nämä on selvästikin, kun näitä on tässä tuotu näin vahvasti, ja tuossa lopussa tulee vielä tavallaan tämmöinen koonti niistä kaikista, niin niissä on pakko olla jotain semmoista symboliikkaa, ja nyt niin kuin justiin tämä apinoiden aivojen syönti, niin onko tämä sitten vaan joku, että mitenkä ihmiset tavallaan aivopestään tekemään jotain asioita ja ajattelemaan tietyllä tavalla. Niin, ja just kanssa niin kuin sit semmoisella niin kuin ja tavallaan niin kuin omaksi, tai niin kuin halutaan hyötyä siitä, että sä tavallaan niin kuin muokkaat toisia ihmisiä tiettyyn suuntaan, ja sitten sä saat sen hyödyn siitä. Niin, että sä että käytät niitä hyväkseen. Niin. Ja myös just se, että miten amerikkalaiset, mitä siellä oli, että pommitti Vietnamin kivikaudelle, käytti enemmän pommeja kuin koko toisessa maailmansodassa, niin ihan silleen niin kuin kiva tavallaan niin kuin päänavaus myös Vietnamin asukkaille, että no niin, semmoinen sitten, ja sieltä syötiin parhaat päältä ja vietiin vaimot kodeista ja lapset kanssa, ja aika niin kuin jotenkin tämmöinen, tietämättä silleen hirveästi niin kuin tuosta Vietnamin sodasta muuten kuin jotenkin silleen jollain anekdoottitasolla, niin aika semmoinen varmaan osuva siihenkin. Ja tuli vaan jotenkin tosi visuaalisesti mieleen se apina-juttu. Siitä tulee meille myös joku Indiana Jones-juttu, apina, eikö siinäkin syö jotain apina-aivoja jossain niistä leffoista? Ja sitten se pönkrää se nainen, kun se tuli, ei! Mutta se ei ollut ihan tommonen, noi oli aika pieniä jotain semmosia eikö ne ollut jotain makeja?
Joo, mutta tässä oli aika paljon tämmöistä niinku eläinsymboliikkaa. Niin totta, täytyy ehkä palata vähän noihin ja silleen niinku. Ja siis se on käytännössä ihan sillä viimeisellä sivulla, kun siinä luetellaan niitä kaikkia ja puhutaan niinku tosi, niinku, siinäkin on tosi graafisesti kuvausta jostain hirvestä. Joo, kyllä. Niin mutta tähän hirveen mä kiinnitin siis alusta asti huomiota. Joo. Ja mä olin silleen, että mikä tämä juttu on. Mutta mä en ole vieläkään ihan varma, että saatiinko me täytyy vastausta. ehkä googlettaa, että mikä oikeasti on niinku hirveän symboliikka. Mutta toisaalta on hauska tälleen vähän itsekin pohtia, mitä se voisi olla. Tämä kirja oli, jos ihmettelin, että miksi me ei olla ehkä normaaliin tapaan käyty juonta läpi silleen, niin kuin kronologisesti. Mutta kun tässä ei tosiaan ehkä ole sellaista kronologista juonta. Et tavallaan asiat tapahtuu aikajärjestyksessä, mutta siellä on tosi paljon niinku semmoista pirstaleisuutta, eikä tämä ole sellainen niinku johdonmukainen pisteestä A pisteeseen B tarina, vaan tämä tavallaan on just se, tämä päähenkilö pikkukoira kirjoittaa tätä niinku kirjeenä tavallaan niinku nykyhetkessä, ja sitten hän lähtee kertaamaan sieltä niinku tavallaan isoäidin historiaa, äidin historiaa. Siellä saa myös niinku, pikkukoiran isä saa niinku tietyn hyvin sellaisen pintaraapasun. Joo. Ei ollut kauhean hyvä isä, sen takia ei ole kuvioissa. Niin. Sitten on just sen Paulin juttuakin on siinä kuvattu omana osuutenaan. Se oli vähän, mä en tiedä oliko se hellyttävä vai millainen se oli se kun se yritti olla silleen, että kai sen niinku tiedät, että mä en ole niinku oikeesti niinku sun äidin isä. Niinku, ja sitten pikkukoira on silleen, no joo, että kyllä mä tiedän. Niin. Mutta voisit se silti olla mun, niinku, koska ei mulla ole niinku ketään muuta. Ja mun mielestä se oli kyllä tosi ihana semmoinen, niin tavallaan, kun ei lapsellehan ei silloin mitään väliä, että onko teillä sitä verisidettä. Nimenomaan. Jos se on sulle tärkeä ihminen. Ja turvallinen ihminen, niinpä. Ja niin sitä ehkä justiin. Kyllä. Voi vitsit. Voi vitsit. Jep. Mutta no, nyt taas täytyy sanoa, että tämä keskustelu on saanut mut taas pitämään tästä kirjasta enemmän. Mutta täytyy sanoa, että se oli välillä kyllä vähän niin kuin, siis tämä oli yllättävän niin kuin nopea lukusta, mutta niin kuin sanoin, niin mulla meni siis välillä niin kuin sivutolkulla, että mä en ymmärrä, mitä mä luen. Ja se on niin kuin mulle tosi hankalaa, koska mä itse tykkään semmoisesta aika kertovasta ja kuvailevasta kirjallisuudesta. Niin tässä oli hyvin hankalia kohtia, mitkä sitten se uuvuttaa mua, kun mä luen tekstiä, mitä mä en ymmärrä. Ja se, että no nyt tää luettiin niinku suomennoksena, mikä mun mielestä oli kyllä aika laadukasta. Oli, tosi niinku runollista ja kuvailevaa kyllä. tekstiä myös suomeksi. Mutta se, että jos mä olisin lukenut tätä vielä englanniksi, kun mä en niinku ymmärrä mun äidinkielelläkään näitä juttuja. Joo, tässä oli vaikeita sanoja. Tai niinku, ne oli löydetty varmaan ne vastineparit. Mä luulen, että tämä ei ole englanniksikaan helppo kirja lukea. Siis, niinku, että tässä oli hyvinkin niinku, tarkkaa työtä tehty suomennoksen osalta ja niinku, todellakin propsit. Nyt en muista, kuka oli suomentaja, mutta äkkiä sen tuosta löytää. Tero Valkonen. Muistan, toi jotenkin tutun kuulunen nimi. Joo. Mutta joo, siis. Niin kuin sanoin, että oli helppo lukea. Niin. Ja sinänsä niin kuin just ei niin kuin kiinnittänyt huomiota siihen, että tässä nyt on jotain käännöskukkasia. Mutta se tavallaan se sisältö, niiden sanojen sisältö, vaikka se kieli on tosi kaunista, niin sitten kun mä niin kuin ihan yksinkertaisetkin lauseet on tosi niin kuin nurinkurisesti jotenkin. Se sanajärjestys on vähän jotenkin erilainen ja sitten kun yksinkertainen asia sanotaan niin kuin aika monimutkaisesti. Niin ja just siihen vielä kerrokseksi lisää se, että siinä niin kuin kappaleiden välillä ollaan sitten ihan eri vuosikymmenessä ja eri tapahtumassa ja eri ihmisestäkin jopa. Niin aikamoinen setti kyllä. Mutta jotenkin se, vielä palatakseni siihen pikkukoiran ja hänen äitinsä väliseen, että jotenkin se on aika kaunis ajatus, en tiedä sanoinko mä tai mutta se, että sä kirjoitat sun elävälle äidille jotain, mikä tuntuu sellaiselle, että sä oot kirjoittanut sen vähän niin kuin postuumisti, tai siis just se ajatus siitä, että hän ei sitä pysty lukemaan, on monella tasolla tosi jotenkin herkkä ja semmoinen, että ja jos miettii siltä kannalta, että jos tää nyt olisi ihan niin kuin sanasta sanaan heidän elämänsä tarina, niin minkälaisia keskusteluja mä käväsin vaikka oman äitini kanssa, jos tämä olisi se tilanne, niin siitä, että mä oon nyt julkaisemassa kirjan, siinä on aiheena nämä ja nämä asiat. Onko heidän suhde sellainen, että hän edes kysyisi, että mitä sä oot sinne laittanut, vai olisiko se sellainen, okei,
Että mä tiedän, että mä oon tehnyt tosi paljon virheitä, ja sä oot varmaan kirjoittanut niistä kaikista, mutta mä annan sen sulle niin kuin sen, että sä saat elää siinä niin kuin kirjoittaa sen auki sen totuuden siitä. Jep. Ja just koska on autofiktio, niin ei voi taas erottaa sitä, että mikä on totta ja mikä Jep. Joo, ja niinku just tähän niinku suhteeseen liittyen myös se, että se just, että sä tavallaan niinku kirjoitat, että sä oot niin erkaantunut, tai tavallaan niinku sä, että oot jotenkin niin etäällä siitä sun äidistä. Ensinnäkin se, että todennäköisesti vahvin kieli ei enää ole se äidinkieli, eli se Vietnam, vaan puhutaanko Vietnamissa vietnamin? Onko se vietnamin kieli? On. Joo, ettei ole minusta. mikään. Joo, vietnamis, joo. Joo, ja sitten, että hänen niin kuin pikkukoiran tai kirjailijan niin kuin se sielunkieli on nykyään se englanti, kun hän on kasvanut siihen. Että tavallaan miten se niin kuin rajanveto siinä, että on tämä niin kuin hänen maailma ja sitten se niin kuin äidin maailma. Joo. Ja se, että tavallaan sen sijaan, että sä puhuisit nämä asiat sille äidille, niin sä päästät ne ulos tavalla, jota se äiti ei voi koskaan ymmärtää. Niin. Valitset sen sun maailman, sen sun äidin maailman sijaan. Että tavallaan se sun sielun kieli on täysin eri kuin se sun äitisi kieli. Ja siinä on iso kuilu siinä niiden kahden kielen välillä. Että tavallaan että ne maailmat on sitten kuitenkin, että vaikka se usein äitiä pidetään niin kuin, varsinkin ensimmäisinä vuosina niin kuin siinä lähimpänä niin kuin ihmissuhteena, että mitä siinä sitten kuitenkin on käynyt, että se tavallaan on erkaantunut sit niin paljon, että ne on kuitenkin noin eri maailmat. Jep. Ja sitten tavallaan tässäkään, kun ei tässä nyt sitä äitiäkään nyt lyödä. Ei tää on niinku sellainen. Niin, ei olekaan. Eikä silleen, mutta sitten pikkukoirakaan ei tavallaan hirveästi kuitenkaan kipuille sen kanssa, että hän on tehnyt tämän valinnan, että et niinku hän elää tässä amerikkalaisessa yhteiskunnassa ja kapuaa siellä sitä, tai niinku, että se jätetään hyvin semmoiseksi neutraaliksi se koko niinku, just, että se äitikään ei ole pahis, vaikka se on niinku kohdellut ehkä huonostikin pikkukoiraa välillä. Että just sen niinku, taas se kahtiajakoisuus siinäkin asiassa niin on tosi. Ja se just, että tavallaan sitä taustoitetaan kuitenkin aika hyvin, että miksi se äiti on toiminut ja toimii niin kuin on toiminut. Että sinänsä mietin, että onko tämä nyt sitten niinku reilua sitä äitiä kohtaan, että hän ei pääse niinku puolustautumaan ja kertomaan sitä omaa näkökantaansa, mutta kyllähän tuossa niinku aika hyvin kerrotaan myös se, että mistä lähtökohdista se äiti on. Että tavallaan niinku, pikkukoira ymmärtää, miksi hänen äitinsä käyttäytyy silleen. On sellainen kuin on. Ja just se, mitä tuossa aikaisemmin sanoin, niin tavallaan, että se trauma on niinku skipannut sen heidän isoäidin ja se on siirtynyt suoraan. Ja se, niin kuin sanoit, ylisukupolvinen, niin tollehan se toimii. Ei se sukupolvi, kuka on kaikista pahimpana sen kokenut, niin välttämättä edes tiedosta kokevansa sitä ja siirtävänsä sitä sille seuraavalle, jotka on taas ihan kauhuissaan kaikesta, mitä maailma heittää tuulilasiin ja sitten reagoi hyvin raivokkaasti ehkä sitten kaikkeen, mitä elämä tuo vastaan. Että se on jotenkin niin kuin, siinä on ehkä sellainen, missä meidän vanhemmat ja heidän vanhemmat on ehkä niin kuin sellaisia sukupolvia, ketkä pystyy jotenkin niin kuin tarttua tuohon aika vahvasti. Että me ollaan välttämättä taas sit yksi liian kaukana siitä, että me ehkä kannetaan jotain seurauksia jostain Suomen sodista, mutta ei ihan samalla tavalla. Vietnamin sota on kuitenkin muutamakin vuosikymmen lähempänä vielä meitä nykypäivänä. Joo, se just, ja tuossa itse asiassa puolisoni kanssa yksi päivä keskusteltiin siitä, kun oltiin tuolla kylillä käymässä ja sitten joku mummo vilkas meitä jotenkin kauhean äkäisesti. Ja puolisoni sitten sanoi, että olipa jotenkin äkäisen näköinen. Ja sitten mä jotenkin totesin, no niin, mutta ne on semmosia traumapalleroita noin tommoset. Ja sitten se oli silleen, että no miten niin? Ja sitten mä olin silleen, että niin, että kun toi on sitä ikäsukupolvea, mikä niinku on tavallaan sodissa olleiden niinku lapsia. Niin se, että he näyttää äkäisiltä mummoilta ja papoilta, niin todennäköisesti on kokenut aika niin kuin tai niin kuin ovatkin kokeneet todella erilaisen lapsuuden kuin me. Ja sillä tavalla niin kuin, vähättelemättä nyt vaikkapa meidän sukupolven traumoja, niin ne on varmasti ollut niin kuin tosi erilaisia heillä kuin meillä. Joo. Ja tavallaan, että jos näytät
vihaiselta vanhukselta, niin siellä todennäköisesti on ihan syynsä sillekin. Niin, totta. Ja sitten aika hauska yhtymäkohta tähän kirjaan, koska siis miten vaikea ja epämääräinen tämä nykymaailma on sen sukupolven edustajille. Kyllä mäkin olisin aivan fucking pissed. Niin sitten tavallaan toi niinku yhtymäkohta tuohon kirjaan ja noihin vanhempiin ja isovanhempiin tuossa kirjassa, niin se on hyvin samankaltainen, vaikka se on sellaista niinku kulttuurisessa kontekstista. Että tässä maailmassa ei ole mitään järkeä mulle, mutta mun on pakko niinku elää täällä. Niin jotenkin se synnyttää varmasti semmoista vihaa ja katkeruutta kaikkea kohtaan, mikä on hirveän vaikea niinku olla purkamatta mihinkään muuhun kuin siihen, että sä oot vähän äkäinen kaikille muille. Traumapallero. Ihan mahtava sana. Joo, ja niinku just se, että tavallaan tässä on käytännössä tuossakin kirjassa niinku 3 sukupolven erilaiset traumat tuotu niinku näkyväksi, että tavallaan aina sanotaan, että ennen kaikki oli paremmin. Meidän historiaopettaja sanoi, että se on paskapuhetta, jos joku väittää, niin koskaan ei ollut asiat niin hyvin kuin nyt. Tästä on tosiaan kyllä nyt jo kohta se 20 vuotta. Melkein pitäisi sanoa, että se pitää paikkaansa jopa. Nyt itsekin on ruvennut vähän nostalgisoimaan, että kyllä ennen oli asiat paremmin. Ja toki tämä on pelottava maailma, mutta niinhän kaikki uusi aina on. Niin. Ja meillä on oma traumamme ja meitä tulevilla sukupolvilla on omat traumat ja niiden vertaaminen siihen, että joku on vaikka kokenut jonkun sodan. Niin. Versus se, että mitkä asiat sitten taas NS-pumpulisukupolven on traumatisoinut, niin ne ei ole sinänsä ihan suoraan verrannollisia. Ei olekaan, ja ne on ihan yhtä niin kuin, totta. Siis se just, että vaikka ne olisi mitä ja kauheita asioita ja tämmöisiä, niin ei se tee sitä toista puolta niin kuin yhtään sen vähemmän aidoksi ja todeksi. Jep. Koska ihmismieli on ihmismieli. Ihan sama, niin kuin kaikilla on sellainen. Jep. Niin. Ja se ei ole mikään kisa, että kukaan on kaikista traumatisoitunein. Tämä maailma olisi niin paljon parempi paikka, jos kukaan ei olisi traumatisoitunut. Äläpä. Mutta koska tällaista tilannetta ei ole, niin eikä voi olla. Niin se on niin kuin vaikea erilaisia niin kuin tausta- ja kohtaloita niin kuin verrata toisiinsa. Niinpä. Wise words. Jep. Tämä meni tämmöiseksi psykologian podiksi. Niin, tämä alkoi niinku semmoisella, että minä ymmärrän tästä kirjasta yhtään mitään. Yhtäkkiä täällä ollaan niinku traumojen äärellä. Mutta tämä on aika niinku kiva, ehkä niinku tällainen taas just johdannainen. Kävi ehkä vähän sama kuin Olive Kitteridgen kanssa, että me löydettiin tosi paljon uusia sävyjä niinku tästä koko kertomuksesta ja myös niinku omasta itsestämme, kun me vähän käytiin tätä eri kuvioista läpi, niin oli jotenkin virkistävää kyllä. Hirvikin sai kasvot. Niin, totta. Traumapalleron kasvot. Ja tarkistin, se hirvihän siis mainitaan ensimmäisellä sivulla. Se on niin kuin käytännössä, oliko ensimmäisessä kappaleessa ensimmäisen kerran. Joo. Ja joo, niin on. Joo. Se, Virginiassa. Kyllä. Vessojen ovella täytetty hirvenpää vartio. Raadan pitäisi hävitä, ei sitä pidä tuolla tavalla pysyvää tehdä. Niin. Ja sitten heti toisella sivulla on monarkkiperhosten pari. Wow. Me sukelletaan ehkä eläinsymboliikkaan seuraavaksi. Jep. Kissakin täällä on ollut meidän kanssa koko matkan. Niin, tosi tarkkaavaisesti vähän niin kuin kuunnellut meidän pointteja. Ja miettinyt, mitä ne oikein horisee. Niin. Ettekö te ymmärrä? Minä ymmärsin tämän kaiken. Niin. Vain istuin tämän kirjan päälle ja kaikki imeytyi minuun. Niin. Kiitos hei, kun olit meidän kanssa taas. Jep. Tutkimassa ja kirjaa. Taas voidaan todeta, lukekaa ja keskustelkaa lukemastanne. Kyllä, ja haastakaa itteenne. Tämä ei ollut ehkä ilmiselvä valinta tästäkään genrestä silleen, niin kuin, että mentiin jopa sisään silleen, että tiedettiin, että ei ole ehkä niin kuin sun lempparityylistä tekstiä. Ja sitten taas niin kuin... Ei ollut helppo. Niin kuin sanoin, tämä oli mun mielestä tosi ristiriitaista, koska tätä oli helppo lukea, mutta vaikea ymmärtää. Niin. Mikä on myöskin välillä meriitti. Niin. Mutta seuraavaksi aion lukea jotain vähän niin kuin vähemmän aivoihin sattuvaa. Hän hieroo ohimoja samalla kun sanoo tämän. Jotain kevyttä. Kyllä. Mutta ei liian kevyttä. Juuri näin. Koska sekään ei ole mun juttu. Niin. Se on fine balance. Niin. Ehkä Maija laittaa sitten someen, että mitä se on lukenut seuraavaksi. Taikuri saattaa yllättyä itsekin. Mulla taitaa olla vieläkin se Beatrix Potterin kokoelma tuolla
sängyn vieressä lukematta, tai siis puolessa välissä, kun jossain... niin se oli se novellikokoelma. Jotain, siis se on kokoelma noista kaikista koko Beatrix Potterin tuotanto. Aivan joo. Yksissä kansissa. Oi, ne on helppoja. Niin ehkä mä otan niitä tähän väliin muutama ja mietin sitten, että mihinkä suuntaan lähtee. Iltasaduiksi, kyllä. Ok, kiitos seurasta. Nähdään taas, kuullaan taas ensi kerralla. Moi moi! Heippa!